Great Smoky Mountainsin vaellusreissun jälkeen päädyimme hivenen toisenlaiseen majoitusympäristöön, nimittäin Red House Inn Bed and Breakfast paikkaan ja siellä sviittiin, jossa meillä on kokonaan oma yläkerta. Nämä kaikki ovat meidän. Ensimmäisenä vaatimaton vessa. Aikaisemmissa karuissa leiriolosuhteissamme emme ole tottuneet tällaiseen. Täällä on jopa 2 suihkua. Hämmästyttävän puhdas allaskin löytyy. Ja ensimmäinen makuuhuone. Varustettuna jääkaapilla, kahvinkeittimellä. Jääkaappi varustettuna kylmällä vedellä. Sekin vielä, kyllä. Vaatimaton sänky, takka. Täältä löytyy pikkuinen parvekkeemme. Parvekkeen vaatimaton koko on suurempi kuin tähän mennessä yhdenkään motellin kautta hotellin huoneemme, jossa olemme yöpyneet. Näkymätkin ovat vaatimattomat. Ja parvekkeen kautta pääsemme meidän toiseen huoneeseen. Kas tässä? Kakkoshuoneemme. Täälläkin oli hivenen vaatimattoman kokoinen sänky. Pikkuinen televisio, josta löytyy about 400 kanavaa. Ja täältä pääsemmekin takaisin käytävään tai toiseen huoneeseen. Näin vaatimattomat olivat yöpymistilaan. Kuinka me oikein kestimmekään tämän.